No niin, se olisi tämän päivän operaatio sitten. Kiikareiden vaihtoa ja uudelleen kohistuksia ja semmosia. Tosiaan mulla on ollut metästyskäytössä tuossa Mauserin päällä Meoptan Meostar R2 ja sitten supijahdeissa, rusakkojahdeissa tällaisissa CZ Homerin päällä on ollut Optica 5. Ja nyt tehdään sellainen vaihto. Nämä putket säilyy edelleen käytössä, mutta lisäksi tulee Pulsarin Dikeksi C50 sekä sitten on Thermion 2 XG50 lämpökamerakiikari. Ja Meopta on ollut Mauserissa Hexalogin pikajaloilla ja sitten Homeri on ihan perusjaloilla. Niin, jotta saadaan samoista aseista monipuolisempia, niin pistetään pikantinnikiskot sinne molempiin pyssyihin ja sitten Osuman pikajaloilla laitetaan sekä pulsarit kiinni että myöskin Meoptan kiikarit kiinni. Sillä tavalla me saadaan käytettyä, kun ne on pikajaloilla, niin samaa kiikaria tarvittaessa sitten niin kuin vaikka kaikissa aseissa. Ja nämä pulsareissa on se hieno ominaisuus, että siellä pystyt, esimerkiksi mä laitan tuosta tämän kiinni Mauseriin, mä kohistan sen, niin mä tallennan sen kohistuksen sinne. Pikajalat auki, siirrän saman kiikarin seuraavaan pyssyyn, kohistan ja tallennan sen kohistuksen sinne. Niin siitä käytöstä tulee huomattavasti monipuolisempaa. Ja toi R2 säilyy ihan siis peruskäytössä sitten peurajahdeissa ja sun muissa kaurisjahdeissa, niin säilyy sitten Mauserin päällä. Sitten kun mennään supijahtiin, tai tällä hetkellä vielä on peurajahtikin mahdollista sitten öisin näillä laitteilla. On luvallista käyttää. Niin pistetään siitä vähän torksia pyörimään ja ruvetaan irrottelemaan noita vermeitä sitten. Nyt on nypätty vanhat Hexalogin pohjat pois. Pistetään Osuma pikantinnikisko sinne. Se menisi niinku osimoille tohon. Arvotaan oikein koko torksi. Eikö se ollut niin, että sormikireys riittää? No jos vähän kiristetään kuitenkin. Kaikki kun laittaa kiinni ja varmistaa vielä semmosen 4-5 kertaa, niin sitten on yleensä hyvä. Noin. Nyt siinä on kisko paikallaan. Seuraavaksi kiinnitetään pikajalat siihen kiskoon. Ja heitetään nämä tuonne kiinni. Kiristetään hiukan. Meni liikaa. Tuota kiristetään vielä vähän. No. Tämä on siinä. Sitten jos siihen heitetään tuollainen laite päälle.
Silmäetäisyys pitäisi olla tuosta aika hyvä. Joo, eli nyt siihen on pyöritelty toi ensimmäinen pulsari kiinni. Dikeksi on siinä ja se on nyt silleen, että se ina vielä liikkuu, koska meidän tarvii tarkistaa, että silmäetäisyys on hyvä ja että se kiikari olisi sitten suorassa, eli painetaan laite päälle ja katsotaan sitten, että ristikko asettuu suoraan. Ammattimiehethän tekee tämän silleen, että niillä on sellainen asetuki pöydällä ja vatupassit tuossa päällä, mutta mä en olekaan ammattimies, kun mä vaan metästän. Eli nostetaan se ase tuohon ampuma-asentoon. Ja ihan on niinku, ristikko on niinku justiinsa. No ehkä ina. No. Kyllä vain. Sitten saadaan suorittaa kiristys. Eli ei ihan hirvittävän piukkaa, että ei toi runkoputki vaurioidu. Sama on toki kaikissa muissakin kiikareissa. Kiikareissa aina sama, että ei niitä vedetä ihan hampaat irvessä tonne kiinni, vaan sillä lailla, että ne pysyy, mutta ei ole liian tiukalla. Oon mä oikeesti näitä joskus ihan työkseni tehnyt, että semmonen pieni näppituntuma tähän hommaan on. Ja ennen viimeistä kiristystä, niin nyt se ei enää pyöri tuossa päällä tämä vehi. Niin katsotaan, että se ei ole liikahtanut siinä kohtaa, kun mä noit kiristin. Ei oo. Se on erittäin hyvä. Sitten sammutetaan, ettei akku kulu turhaan. Ja nyt voidaan ihan rauhassa sit suorittaa se loppukiristys tänne. Noin. Se on siinä. Sitten avataan pikajalat. Ja meillä on valmis paketti siirrettäväksi seuraavaan aseeseen. Ja tämä on siis kohistusta vaille. Otamme toisen tuotteen ja sille sama operaatio. Eli otetaan toinen setti pikajalkoja ja samalla tavalla kiskoon kiinni ja sen jälkeen itse laite paikalleen. Saa suorittaa. Pistetään samaan kohtaan. Minä ihan pikkusen kiristän tuota. Tiukka hyvä, vaan ei väliä voittanut. On nyt. Joo. Nyt se on piukka, mutta sen saa ihan hyvin vielä auki. Hyvä. Tämä on kyllä sinällään
erittäin mukavat pikajalat, että nämä on niinku hyvin helpposäätöisiä. Noin. Nyt se on tiukka, mutta saa vielä käsivoimin hyvin auki. Jees. Ei muuta kuin heitetään putki katolle ja niin tehdään sama temppu kuin äskeisellä. Eli läppä auki, pantään laite päälle, tarkistetaan silmäetäisyys, että se on ok. Sitten katsotaan, että ristikko on suorassa ja kiristetään kiinni. Kyllä tulee priimaa. Yes sir. Se on siinä. Sitten käännetään tuolta jalat auki. Laite on käyttövalmis. Ase on valmis. Se siihen. Ja vaihdetaan työkalua, eli otetaan tuolta sitten seitsetan vuoro. Ja pyöräytetään tästä vielä. Kiikari poikkea, niin saadaan toi kisko asentaa myös tähän aseeseen. Jahka löydetään se ihminen, kuka vei meidän 15 sen torksin tästä. Ai kato. Omilla jäljillään. Sellainen. Miten? Joo. Oho. Mä ajattelin, että mä lähdetään liikkeeseen. Mennään mieluummin suoraan radalle, kun tästä niinku lähdetään kuitenkin niinku, tai ollaan lähtövalmiit. Sanotaan 10 minuutissa. No. Jes, hyvä. Moro. Noin. Ja jotta saadaan laukaisutuntuma tuossa Homerissa vielä entistä paremmaksi, laittaisin oikeasti myös Mauseriin tän, mutta kun joku yksi. Tää soittaa Olokkoselle, että nyt tarvitaan lisää. Liipasimen levenni on siis kyseessä. Kyllähän laukaisuvastuksen saa käytännössä nykyään varmaan kaikista aseista säädettyä tosi herkäksi ja mukavaksi, mutta se sormituntuma on huomattavasti parempi siihen liipasimelle, kun laitetaan tollanen liipasimen levenin siihen. Hyvin pieni kappale, mikä parantaa ampumismukavuutta merkittävästi. Ja yksinkertainen kapistus laittaa. Siellä on 2 pientä kiristysruuvia. Heitetään se tonne liipasimelle. Määritellään sen asento tuolta. Sitä pystyy kallistelemaan siinä. Pistetään se apautti ja rallaa tohon. Ja sitten vaan kiristetään se kiinni. Noin. Ja sitten kokeillaan, miltä se tuntuisi. Onko kaarevuus oikein? Ei oo, joudutaan korjaamaan. Eli se on niin kuin minun sormituntumalle liian alhaalla. Niin tuolta pikkusen auki. Ja vähän ylemmäs tohon. Noin. Oi, nyt on hyvä. Läpä oli hyvä. Raspata lukko. Ei kyllä se toimi. Tuo voi oikeesti tuppaa siihen paskaan. Sitten ei muuta kuin kamppeet kantoon ja radalle mars. Ai että.
Ja jotta vanhanakin kuulisi vielä jotain, niin kuulosuojaimet päähän. Ja osuma pyssyn päähän. Nyt on hyvä. Oletko sä pelaan Tetristä? Joo. Mä ammun nyt aliin, niin katsokaa missä pölähtyy. Oikealla. Siinä näkyy osuma. Elikkä nyt säädetään hiukan alas, hiukan oikealle. Niin sitten pitäisi osuman löytyä ylempää. Eli 1 paukku vie. Toi on mun mielestä aika fiksu toi kohistosysteemi tossa pulsarissa, että kun sä ammut tauluun, okei, osuma oli oikealla, niin sä pidät tähtäinkuvan siinä. Tähtäät edelleen keskelle. Toisella kädellä rullaat siinä ristikossa vain punaisen ristin siihen osuman kohtaan. Painat nappia, niin ristikko siirtyy siihen, mihin se paukku osuu. Et sun ei tarvi niinku säätää naksuja ja sitten ampua ja katsoa, että menikö riittävästi ja taas säätää naksuja. Vaan ampuu, katsoo, että okei toho, niin siirretään ristikko siihen, tai se NS-apuristikko, semmonen punainen ruksi. Sitten painaa nappia, niin koko ristikko on siinä. Niin menee silleen niinku järkevästi. Joo. Tossa oli se äskeinen laukaus. Ristikko keskelle ja säädin suunnilleen tuohon sen punaisen ristin ja napista ristikon siirto siihen ja uusi laukaus, niin se on sentin verran 10 alle. Tuommoinen saattaa johtua joko siitä, että se käy sentin alle, tai sitten se on se tähtäinkuva ollut vähän alle. Loput menee ampujan piikkiin. Et jos se sentin päähän käy 100 metriä, niin kyllä mä uskallan peurajahtiin lähteä. Ja supikytiksellä. Se on ihan hyvä.